Myynnin tutkimuksessa on ihan viime vuosina paljon tutkittu sellaista termiä kuin myyjän kaksikätisyys. Se siis tarkoittaa sitä, että olemassa olevassa asiakassuhteessa myyjä pystyy todella hyvin samanaikaisesti pitämään asiakkaan tyytyväisenä, mikä näkyy asiakastyytyväisyydessä, että myymään hänelle lisää, mikä näkyy sitten firman tuloksessa. Näiden kahden yhdistäminen on usein aika hankalaa jo siksikin, että myyjät pyrkivät usein pitämään asiakkaan tyytyväisenä sellaisilla asioilla, jotka vie aikaa lisämyynniltä tai toisaalta, jotka ovat ilmaisia sillä asiakkaalle. On tietenkin helppo pitää asiakas tyytyväisenä aina sanomalla joo ja aina tarjoamalla lisää palveluita, aina suostumalla asiakkaan pyytöihin, aina räätälöimällä, aina kutomalla ratkaisuja niin, ettei niistä välttämättä saa erillistä korvausta. Mutta sitten jos täytyisikin samaan aikaan toimia lisämyyntikampanjoiden mukaisesti tai tehdä sitä asiakkaan tyytyväisenä pitämistä sillä tavalla, että saadaan jatkuvasti enemmän rahaa, suurempia kauppoja ja pidempiä asiakassuhteita ja sopimuksia, niin se ei olekaan mikään hirveän yksinkertainen juttu.